kalalla. Minan. Paljon kalaa tulee tänään? Toivottavasti ainakin yksi. Ainakin yksi. Sitten first cast tällä. Ensimmäinen kästi. Ensimmäinen heitto. Miten haluais sanoakaan sitä. Nyt kun tää meneekin rikki. Tässä on kästi. Ai. Ensimmäinen kala. Ensimmäinen saalis tältä päivältä. Nyt on kala, nyt on kala. No ei vittu oo. Se on... Se oli siinä se kalastusreissu tältä päivältä. Tänään oli ensimmäistä kertaa testissä tämmönen Vatajan Fuji. Jos siis lukee Samurai, vaikka se on Fuji nimeltään, niin tänään jigattiin. Ja kellona toimi tällä kertaa tämmönen kuin Taiwan Ninja 2000. Ihan oma kokonaiskombo, ihan ensimmäistä kertaa kokeillut. Ei ole siis sponsoroitu. Ihan rehellinen mielipide. On hyvä. Toimii paljon paremmin, tai no ei nyt paljon paremmin, toimii paremmin kuin se Vatajan budjettiversio. Vaikka tämä koko merkki taitaa olla enemmänkin semmoinen budjettimainen. Mutta on ollut käytössä myös se toinen Vatajan Black Perchi, niin suosittelen tätä enemmän. Tää on vaan 20 € enemmän. No niin, nyt on päivä putkassa, kalastusreissu takana. Mitä mieltä? Miten meni, Milan? Ei tullut kalaa, mutta muuten meni hyvin. No, kiitos kun katsoitte video. Painakaa vaikka like ja subscribe ihan sama ja tää on joku semmonen korvi ja jei!